läpi ihmiskunnan historian jokainen miehen tekemä päätös juontaa juurensa pillun himosta. Emme missään peleissä. En ole pelissä käynyt. Mitä pojat tässä nyt yrittää sanoa on se, että kyllä me käydään toisinaan matsissa jos toisessakin. Me ei oteta sitä liian vakavasti. Vaimos lähti jääkiekkoilijan matkaan! Me nyt vaan tykätään tukea tätä meidän oman kylän jalkapalloharrastustoimintaa. Jumalauta! Sä olet saanut römpsää. Mistä? Kuinka paljon? Mihinpä? Mä oon saanut jotain aika paljon parempaa. Suikkelin. Toi Virne vituttaa edelleen yhtä paljon kuin 20 vuotta sitten. Tuukka on se mun hyvä ystävä. Niin ja ex-poikaystävä. Siis hän oot kuralarvio. Näin on. Mikä? Mä luulen, että sä oot kuollut. En oo kuollut. En mie eksä. Niin sillä jätkällä on aika tosi iso. Kull. Niin. Kuinka iso? Jättitätti. Joku hevosen kullimainen. Kusipäin. Tää on just se, mitä sä tarvit. Nää perseet ja jatkot ja tää Terho häpäsynäytelmä ja tää kopelointi. Niin minä kävelen kohti pallokenttää, missä ruoho alkaa vihertää ja Jarille tilaa antaa. On pimeys ohi, taas kuljetaan valoon päin. Kevät ja minä, mikä pari, valon lapset käsikkäin. Petterson, anna mennä! Kuka vitun Petterson?